Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on ollut monenlaisia tutkimuksia oikein kohistu sille, että esimerkiksi nyt on paljastunut, että aggressiivinen syöpä tämän laajan tutkimuksen pohjalla, niin jos ihmiset on paljon sinkkiä, yliannostusta saaneet sinkkiä sitä suosituksesta, joka on ollut hyvin tavallista, koska sinkillä on tämmöisessä flunssaa lievittävää vaikutusta, niin se on hyvin tavanomaista, että sinkkiä ovat ihmiset sitten käyttäneet flunssan oireiden lievittämiseen, ja monet ovat käyttäneet oikein suuria määriä. Se on semmoinen sanontakin, että ei se pieni tehoa, että laitaspas nyt oikein kunnon määriä. Ja tässä kaikessa on se problematiikka, että sellaiset itsehoitolääkkeet tai tämmöiset muut, mitä kaupasta saa ilman reseptiä, niin niistä monet ovat siis, ne ovat ihan lääkkeitä. Niissä on lääkeaineita, usein samoja lääkeaineita kuin reseptilääkkeissäkin. Ja näin ollen, kun lääkäri määrää sinne reseptilääkkeitä, niin hän tuskin tulee edes ajatelleeksi sitä, että tämä potilas tai henkilö jo saattaa tehdä sellaisen tempun, että hän sitten näitä itsehoitolääkkeitä tai jotakin tämmöisiä terveysvaikutteisia muita aineita syö, jonka jälkeen voi tulla yliannostusta tiettyihin asioihin. Ja niillä voi olla jopa vakavia seurauksia. Sehän oli se sinkin syönnistä tosiaan, että aggressiivinen syöpä osoitti, että se sitä edesauttoi suuri sinkkimäärän syönti. Ja nyt on puhuttu näistä kipulääkkeistä, että tulehduskipulääkkeitä nykyisen käytännön mukaan ei yli 65-vuotiaille suositella ollenkaan. Ja sitten näitä eri tulehduskipulääkkeitä, niitä ei saisi yhdistellä. Ja ennen kaikkea niitä määriä ei saisi ylittää, mitä siellä on suosituksena. Ja sitten nämä tulehduskipulääkkeet reagoivat esimerkiksi verenpainelääkkeisiin, joita Suomessa on valtava määrä ihmisiä, oliko se 400 000, nauttii säännöllisesti näitä verenpainelääkkeitä, niin niiden ja tulehduskipulääkkeiden yhteisvaikutuksesta voi tulla erilaisia vakavia vaivoja. Ja sitten, jos niitä yhdistetään vielä alkoholiin, joka on ollut nuorempien semmoinen villitys jossakin vaiheessa, ja kuulemma sitä vieläkin harrastetaan, että pannaan tulehduskipulääkkeitä ja muita ja alkoholia sekaisin, niin siinä on seurauksena, että siitä voi tulla vakava maksavaurio. Eli tämä Matti Nykäsen juttu, että se maksa joutuu huonon kuntoon, ja ilmeisesti hänkin käytti jonkun verran näitä tulehduskipulääkkeitä. No, se on sitten oma juttunsa. Mutta joka tapauksessa, niin kun jos käyttää ylipäänsä jotakin itsehoitolääkkeitä tai sitten ostaa tuolta jostain tämmöisestä terveyskaupasta jotakin tuotteita, niin on syytä selvittää, mikä niiden koostumus on. Ja ylipäänsä näitä tulehduskipulääkkeitä ja kipulääkkeitä kannattaa hyvin säästeliästi käyttää. Nykyisinhän aspiriinia ei enää edes suositella, vaikka tässä joku sinänsä suositteli, mutta aspiriinilla on vatsalle semmoisia, jotka voi aiheuttaa vakaviakin oireita, todettu siis ei kaikilla, vaan joillakin. Ja eli käytännössä tilanne on semmoinen, että kannattaa itse tarkkailla, ja yleensä kipulääkkeitä käyttää hyvin vain äärimmäisessä pakossa, pakon sanelemana. Eihän se tarkoita, että kyllähän on lääkkeitä, joita on tarkoitus sitten käyttää, jos lääkäri määrää, mutta pitää valvoa, että ne määrät eivät ole liian suuret. Ja sitten siinä tulee helposti kipulääkkeistä tämmöinen riippuvuus. Ja kysymys on aina sitten riippuvuudesta siitä, että sitten ei tahdo enää, aina vaan pitää tätä annosta kasvattaa. Tämmöiset lääketieteelliset asiat meillä on esillä. Se johtuu siitä, että itsehoitolääkkeiden ja sitten näiden terveyskauppojen tuotteet, ne käy kovasti kaupaksi. Mehän muistamme, että esimerkiksi
Steve Jobs, tämä, jota nyt puhutaan kuitenkin yhtenä tietokoneaikamme suurista neroista, niin hänhän ei ottanut syöpähoitoja, vaan hän näitä luonnonmukaisia hoitoja rupesi vouhottamaan, ja lääkärit totesi, että jos hän olisi saanut normaalia syöpähoitoa, niin hän ei olisi kuollut, vaan olisi aika piankin tervehtynyt siitä syövästä. Mutta koska hän ei ottanut normaalia syöpähoitoja, vaan haki tämmöisiä korvaavia hoitoja, niin se syöpä pääsi sitten niin pahaksi, että hän siihen menehtyi. Eli kyllä nämäkin on vakavia kysymyksiä, ja jokaisen kannattaa omalta kohdalta miettiä, mitkälaisia lääkkeitä, kuinka paljon ja minkä aineiden keskenäinen, mikälainen vaikutus eri lääkeaineilla on keskenään. Ja sitten se, että jos käyttää näitä vaikka terveyskaupan tuotteita, niin katsoo mitä niissä on, ettei missään tapauksessa ajaudu johonkin yliannokseen. Että esimerkiksi tulehduksiin se on puhuttu tästä kurkamasta, niin se esimerkiksi on tosi hyvä, ja on monia muita tämmöisiä, joilla ei. Siis kannattaa selvittää, jos näitä luonnontuotteita käyttää, niin mitkä oikeasti tehoaa ja millä ei ole sitten todettu merkittäviä sivuvaikutuksia. Tämmöistä se elämä on, että täytyy näitäkin asioita ottaa huomioon. Jos haluat pohtia minun kanssa niitä, niin älä epäröi, tilaa tämä kanava. Ei maksa mitään. Jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen, sen tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi ja se vaikuttaisi siihen, että ihmiset miettivät näitä asioita. Terveys on hyvin tärkeä asia. Ja siinä vaiheessa, kun terveys menetetään, niin se sanonta on, että sitten menetetään kaikki. Ja se kaikki, mitä virheitä me teemme, niin se kostautuu sitten iän mukana. Ja sitten siellä vanhemmalla iällä voi olla, että joutuu voimakkaidenkin, sanotaanko, sairauksia ja vaivojen vangiksi. Tämmöisessä maailmassa me elämme. Kiitos teille, ja jatketaan näidenkin mielenkiintoisten, haastavien, vähän surullistenkin ja ehkä jonkun verran yllättävienkin asioiden parissa. Kiitos paljon. Hei hei!